kaikki selälistykset. Selälistys on siinä kohdassa, mikä sä haluat. Ja niin mun tehtävä on se, katsoa, onko se mahdollista laittaa. Jos on mahdollista laittaa, niin laita siihen. Jos ei sitä mahdollista laittaa. Mutta pääpointti on kumminkin se menet tonne pihalle. Ei se olisi tyytyväinen selälistykset. Mä olisin halunnut lähteä tuonne tai tänne. No kunhan siihen saa sen renkaan. Mutta se lopettaa oikeesti. Ei, mä haluan, että sä saat mennä tän sitten. Ne olisiko se toi niin hyvä kohta muuta? Joo. Tuohon saa sen renkaan. Sitten tuossa tulee niin ylempänä tulee se, jos mä laitan sitä paljon tuonne ylemmästä. Ja sitten katsotaan tulee se korvalehden, se tulee sellainen kaari näin. Niin sit se pitää laittaa niin ihan tänne korvalehden viereen. Ja sit se pitää olla monta siinä se rengas. Sitten jos mä sen tuohon kohtaan suurin piirtein laitan, eikä pikkusen voi laittaa tuohon alemmas. Sitten tuo se saa sen renkaan plus silloin sen saa. Se on ihan siistiä. Niin. Katsotaan. Mä laitan toisen. No siellä on nyt 3 merkkiä. Nyt katsotaan mikä tästä 3 merkistä olisi paras. Onko siinä vähän niin paksumman renkaan vai ohkaisemman renkaan? No se keskimmäinen olisi hyvä. Keskimmäinen toisi hyvä. Joo. Okei. Niin katsotko, että jos mä laitan sen tänne niin 1/6 tai paksumpi tappi, niin silloin se saa paksumman ensimmäisen renkaan. Sitten jos mä laitan tämmönen tappi sinne, tämmönen ohkaisempi, niin sit sinne ei saa enää sitä isompaa. Mut se ei sillä siinä kipuun, se ei sillä saa vaikuta, mutta ehkä tää voisi olla sillä lailla vähän fiksumpi tapa siihen. Ja se tappi tulee tarkoituksella jonkun verran pitempi, koska kerro tulee sitä kudosnestettä ja verta jonkun verran. Niin sitä on vain niin helpompi sitä putsaa. Eikö? Paljon. Joo. Joo. Toi. Keskimmäinen. Joo. No. Sitten käännettä tuonne. Niin se oli paras se keskimmäinen. Sitten kysymys kuuluu, valmis. Joo. Sä kuulet siihen. Nyt laitetaan tuo koru sinne neulan, se laitetaan neulan pois. Se putsataan sieltä. Oliko paha? Vähän. Vähän. Pitäisi tietysti aina jonkun verran niin pistää ja tuntuu, että se nyt yleensä on hirveän kipeätä. Sitten kumminkin se menee suhteellisen nopeeta kumminkin. No. Voi putsaa vielä siitä ne. Pikkusen.
semmosia